Mitähän tuo meinaa, tuo kuusen, valaise ja luolan luukun ja tää kaikki muu? Ei se mitään tarkoita. Kyllä se jotain tarkoittaa. Minä aion viedä tämän kotiseutumuseoon. Siellä joku osaa selittää, mistä tämä kartta on. Minä voin mennä sinne sille. Minä hoidan jutun. Mutta minä käyn aamulla kylällä. Ei, kyllä minä menen ja silleen. No mutta... No, täytyyhän minunkin tehdä jotain teille. Minä vien kartan ja silleen. Seikka on saletti. Mutta sitten sinun täytyy etsiä sitä sun autoas. Autoa? Autoa? Totta kai pitää etsiä autoa ja silleen. Kyllä se käy. Ai mikä käy? Autoko? Ei, kun minä vaan sanoin, että kyllä se käy, niin kyllä se käy. No sittenhän sinä voitkin lähteä. Ei, kun hän voi nukkua vielä yhden yön Vikin kanssa. Seikka on... Salaatti. Mitä? Seikka on salaatti. Ei kun ihan tasan saletti. Vittu, salaatti. Siis seikka on... saletti. Vitut, haista vittu. Miksi Penttiä kiinnostaa vanha kartta? Onko oikein varastaa bensiiniä hyvinvointiyhteiskunnassa? Onko lähellä Keuruun ja Petäjäveden rajaa vaarallista asua?